Oppitunti 1. Avoin ehdotuksille. En ole oikein varma minne mennä seuraavaksi, mutta olen avoin ehdotuksille. Se on hyvä ajattelutapa. Mitä ajattelet kohteista? Olen harkinnut muutamia vaihtoehtoja, mutta mikään ei tunnu vielä oikealta. Entä tutkia jonnekin, joka tunnetaan luonnon kauneudesta? Se kuulostaa hienolta. Rakastan luonnossa olemista, se on niin virkistävää. Täsmälleen. Se voi olla upea pakopaikka kaupungin elämän hälinästä. Kyllä. Lisäksi haluaisin vaeltaa ja nauttia henkeä salpaavista näkymistä. Se olisi hämmästyttävää. Onko sinulla mielessäsi tiettyjä paikkoja? En vielä, mutta olen avoin kaikille mahdollisille suosituksille. Oppitunti 2. Kaakkois-Aasian seikkailu. Vierailin hiljattain eräässä Kaakkois-Aasian maassa. Se kuulostaa jännittävältä. Oletko käynyt siellä kuuluisissa maamerkeissä? Kyllä, tutkin uskomattomia temppeleitä ja kauniita rantoja. Vau! Ne ovat yleensä kyseisen alueen kohokohtia. Mikä temppeli teki sinuun suurimman vaikutuksen? Muinainen temppelikompleksi oli henkeä salpaava, arkkitehtuuri oli upea. Voin kuvitella. Oli varmasti mielenkiintoista nähdä historiaa läheltä. Täysin. Jokaisella sivustolla oli oma ainutlaatuinen tarinansa, mikä teki siitä vielä erikoisemman. Se on hämmästyttävää. Haluaisin kuulla lisää seikkailuistanne siellä. Jaan mielelläni. Kulttuuri ja ihmiset olivat yhtä mieleenpainuvia kuin nähtävyydet. Oppitunti 3. Kiinnostava sisältö. Paremman sitoutumisen vuoksi meidän tulisi keskittyä sisällöntuotantoon. Kyllä, videot ovat suosittuja ja niillä on suurempi mahdollisuus jakaa. Täsmälleen. Ihmiset sitoutuvat yleensä enemmän visuaaliseen sisältöön kuin tekstiin. Olen samaa mieltä. Kyse on nopeasta huomion kiinnittämisestä nykypäivän nopeatempoisessa maailmassa. Meidän pitäisi keksiä ideoita videoista, jotka resonoivat yleisömme kanssa. Ehdottomasti. Interaktiivinen sisältö voi todella houkutella katsojia ja pitää heidät kiinnostuneina. Kyllä. Voisimme sisällyttää myös kulissien takaa materiaalia, jotta se olisi henkilökohtaisempaa. Se on hieno idea. Se auttaa yleisöä tuntemaan olevansa yhteydessä prosessiin. Täsmälleen. Tämän yhteyden luominen on avainasemassa katsojien säilyttämisessä. Oppitunti 4. Sport Canada-ohjelma. Oletko kuullut Sport Canadasta? Se on kiehtova aloite. Kyllä. Sport Canada on Kanadan liittovaltion ohjelman nimi urheilun edistämiseksi. Täsmälleen. Heidän tavoitteenaan on kannustaa osallistumista ja huippuosaamista urheiluun kaikkialla maassa. Se on upeaa. On tärkeää tukea urheilijoita kaikilla tasoilla. Täysin. Ne tarjoavat rahoitusta ja resursseja eri urheilujärjestöille. Sen täytyy auttaa paljon nuorten lahjakkuuksien kehittämisessä ja terveellisten elämäntapojen edistämisessä. Kyllä. On hienoa nähdä vaikutusta yhteisöihin ja nuorten sitoutumiseen. Rakastan sitä, kuinka urheilu voi tuoda ihmisiä yhteen ja edistää ryhmätyötä. Varmasti. Se on loistava tapa rakentaa yhteenkuuluvuuden tunnetta ja yhteisöllisyyttä. Oppitunti 5. Ranskan vaikutus.
Englannissa on erittäin suuri määrä ranskalaisia sanoja. Se on totta. Itse asiassa nykypäivän englannin sanakirjat sisältävät enemmän ranskan alkuperää olevia sanoja kuin useimmat ihmiset ymmärtävät. Täsmälleen. Monet yleiset sanat, joita käytämme päivittäin, ovat peräisin Ranskasta. Kyllä. On mielenkiintoista, kuinka kieli kehittyy ja imee vaikutteita muilta. Täysin. Englannin historia on täynnä tällaisia kiehtovia yhteyksiä. Rakastan oppia, kuinka eri kielet ovat vuorovaikutuksessa ja muokkaavat toisiaan. Minä myös. Se osoittaa todella kielellisen perintömme rikkauden. Ja se tekee kielten oppimisesta vieläkin jännittävämpää, kun tietää niiden vaikutuksista. Eikö? Näiden yhteyksien ymmärtäminen voi lisätä kielen arvostusta. Oppitunti 6. Kansalaisvastuu. Täysin. Meidän velvollisuutemme kansalaisina on kouluttaa itseämme ja edistää tietoista yhteiskuntaa. Olen täysin samaa mieltä. Tieto on valtaa, ja se auttaa meitä tekemään parempia päätöksiä. Täsmälleen. Pysymällä ajan tasalla voimme osallistua mielekkäästi yhteisöidemme toimintaan. Kyllä. Se on välttämätöntä, jotta voit osallistua keskusteluihin tärkeistä asioista. Ja se antaa meille mahdollisuuden puolustaa muutosta tarvittaessa. Ehdottomasti. Meidän tulee rohkaista myös muita etsimään tietoa. Olen samaa mieltä. Hyvin perillä oleva väestö johtaa vahvempaan demokratiaan. Täysin. On erittäin tärkeää, että me kaikki osallistumme tähän prosessiin. Yhdessä voimme luoda sitoutuneemman ja ajattelevamman yhteisön. Oppitunti 7. Salasanaongelmat. Okei, olen pahoillani, mutta salasanasi on väärä. Todella. Voinko yrittää uudelleen? Olen varma, että kirjoitin sen oikein. Tietenkin. On tärkeää selvittää asia, jotta voit käyttää tiliäsi. Kiitos. Arvostan apuasi tässä. On turhauttavaa, kun näitä asioita tapahtuu. Ymmärrän. Tekniikka voi joskus olla hankalaa, jopa parhaimmilla aikeilla. Täsmälleen. Tarkistan sisääntuloni tällä kertaa. Se on hyvä idea. Käytä vain aikaa varmistaaksesi, että se on oikein. On. Minun on todella päästävä tililleni tärkeän tehtävän vuoksi. Ei hätää. Varmistetaan, että saamme tämän ratkaistua nopeasti. Oppitunti 8. Toistensa auttaminen. He liikkuvat, mutta silti auttavat muita ihmisiä, ja he auttavat toisiaan. Se on upea laatu. Se osoittaa, kuinka tärkeää yhteisön tuki on. Täysin. On innostavaa nähdä ihmisiä, jotka pitävät toisistaan huolta. Kyllä. Yhteistyö voi johtaa vahvempiin ihmissuhteisiin ja yhtenäisempään yhteisöön. Olen samaa mieltä. Kun tuemme toisiamme, kaikki hyötyvät pitkällä aikavälillä. Täsmälleen. Se luo ympäristön, jossa ihmiset tuntevat olevansa arvostettuja ja yhteydessä toisiinsa. Ja se rohkaisee muita tekemään samoin, luoden ystävällisyyden kierteen. Kyllä. Pienillä avun teoilla voi olla suuri merkitys jonkun päivässä. Varmasti. Meidän kaikkien pitäisi pyrkiä tukemaan enemmän jokapäiväisessä elämässämme.
Oppitunti 9. Kansalaistoiminta. On tärkeää olla läsnä kansalaisten keskuudessa ja kuunnella heitä. Täysin. Muiden kanssa tekeminen auttaa meitä ymmärtämään erilaisia näkökulmia. Kyllä. Saatat kysyä, millaisen tasavallan haluamme luoda yhdessä. Se on ajatuksia herättävä kysymys. Se rohkaisee meitä pohtimaan arvojamme. Täsmälleen. Kansalaistoiminta on terveen demokratian edellytys. Olen samaa mieltä. Meidän velvollisuutemme on osallistua tärkeisiin keskusteluihin. Ja puolustaaksemme yhteisöjemme oikeuksia ja tarpeita. Kyllä. Yhdessä voimme luoda paremman tulevaisuuden kaikille. Edistäkäämme edelleen vuoropuhelua ja ymmärrystä keskenämme. Oppitunti 10. Tuomariston velvollisuus. Vastuu tarkoittaa usein sitä, että kerralla kutsutaan suuri joukko ihmisiä, ehkä useita satoja. Se on totta. On melkoinen tehtävä johtaa niin monia henkilöitä tuomaristotehtäviin. Kyllä, ja se voi olla ylivoimaista kutsutuille, varsinkin jos heillä on muita sitoumuksia. Ehdottomasti. Voin kuvitella, kuinka stressaavaa kaiken jongleeraamisen täytyy olla. Täsmälleen. Siksi on tärkeää, että ihmiset ymmärtävät prosessin ja roolinsa. Oikein. Jokaisen tulee tuntea olevansa valmistautunut ja tietää, mitä odottaa saapuessaan. Täysin. Tuomioistuimen selkeä viestintä voi helpottaa monia huolenaiheita. Olen samaa mieltä. Se on kansalaisvelvollisuus, mutta sen ei pitäisi olla taakka kutsutuille. Kyllä, tasapainon löytäminen on avainasemassa sen varmistamiseksi, että oikeus toteutuu oikeudenmukaisesti. Oppitunti 11. Joexkusa. Jos sinulla on erityinen syy olla tuomarina, kuten sairaus, on tärkeää keskustella virkamiehen kanssa. Kyllä, olen kuullut, että se voi olla pätevä tekosyy. On tärkeää kertoa tilanteestasi. Täsmälleen. Heillä on usein käytössään menettelyt näiden pyyntöjen käsittelemiseksi. Tuossa on järkeä. On hyvä tietää, että joustavuutta on tarjolla niille, jotka eivät todellakaan voi palvella. Täysin. Jokaisella tulee olla mahdollisuus esitellä asiansa tarvittaessa. Oikein. Kyse on siitä, että kaikki voivat osallistua oikeudenmukaisesti ja tehokkaasti. Kyllä, ja se auttaa tuomioistuinta säilyttämään monipuolisen ja edustavan valamiehistön. Olen samaa mieltä. Prosessin tulee olla kaikkien saatavilla heidän olosuhteistaan riippumatta. Ehdottomasti. Oikeusjärjestelmän kannalta on tärkeää, että se on ymmärtäväinen ja mukautuva. Oppitunti 12. Virtakatkosvaihtoehdot. Valitettavasti jotkut paikat eivät ole käytettävissä kokemamme sähkökatkon vuoksi. Se on turhauttavaa. Onko lähellä ravintoloita tai kahviloita, jotka saattavat olla vielä auki? Uskon, että vain lyhyen kävelymatkan päässä on muutama vaihtoehto. Se on hyvä kuulla. On aina mukavaa, että on vaihtoehtoja, kun suunnitelmat muuttuvat. Kyllä. Katsotaan netistä, mitkä paikat ovat vielä toiminnassa. Hieno idea. Toivon, että löydämme kodikkaan paikan, jossa voit napsauttaa. Täysin. Haluaisin tukea paikallisia yrityksiä tämän katkoksen aikana. Minä myös. Se on win-win tilanne. Hankimme ruokaa ja autamme heitä pysymään pinnalla. Täsmälleen.
Lisäksi se on mahdollisuus kokeilla uutta paikkaa, jossa emme ole ennen käyneet. Oppitunti 13. Ostoksen aloitus. Se kuulostaa hienolta. Mistä meidän pitäisi alkaa etsiä, mitä tarvitsemme? Entä tämä kauppa? Ne tarjoavat erilaisia tuotteita, jotka saattavat herättää kiinnostuksemme. Täydellinen. Tykkään tutkia paikallisia kauppoja löytääkseni ainutlaatuisia löytöjä. Minä myös. On aina hauskaa nähdä, mitä eri paikoilla on tarjottavanaan. Täsmälleen. Joskus voit löytää asioita, joita et näe isommissa kaupoissa. Kyllä. Lisäksi pienyritysten tukeminen tuntuu hyvältä. Täysin. Mennään sisään ja katsotaan, mitä voimme löytää. Odotan sitä innolla. Yhdessä shoppailu on aina seikkailu. Varmasti. Katsotaan, mitä aarteita voimme löytää tänään. Oppitunti 14. Yhteisöpalvelu. Toisin kuin monet sen ajan liikemiehet, Pellet kuitenkin uskoi yhdyskuntapalveluun. Se on ihailtavaa. On innostavaa nähdä jonkun asettavan etusijalle takaisin antamisen. Kyllä. Hän sponsoroi monia hyväntekeväisyystapahtumia ja aloitteita yhteisössä. Se on upeaa. Se osoittaa sitoutumista muiden elämän parantamiseen. Täsmälleen. Hänen ponnistelunsa on täytynyt tehdä huomattavan vaikutuksen moniin ihmisiin. Varmasti. Menestyvien yksilöiden on tärkeää käyttää resurssejaan viisaasti. Täysin. Yhteisöpalvelu voi luoda pysyvän muutoksen yhteiskunnassa. Olen samaa mieltä. Se on loistava tapa olla yhteydessä ihmisiin ja vastata paikallisiin tarpeisiin. Kyllä. Meidän kaikkien pitäisi miettiä, kuinka voimme vaikuttaa myönteisesti yhteisöllemme. Oppitunti 15. Joustavat reitit. Kyllä, muista käyttää asianmukaisia uima-asuja ja suihkua ennen sisääntuloa. Kyllä, se on. Voimme tarvittaessa muokata polkuamme kaikkien mieltymysten mukaan. Se on hienoa kuulla. Luonnonkauniilla reitillä on aina ilo ajaa. Täysin. Näkymät ovat kauniit, ja se tekee matkasta nautinnollisen. Täsmälleen. Mutta jos aikaa on vähän, voimme valita suorempaa reittiä. Varmasti. On hyvä, että on vaihtoehtoja olosuhteiden mukaan. Kyllä. Joustavuus helpottaa kaikkien hauskanpitoa. Olen samaa mieltä. Ja sen avulla voimme sopeutua kaikkiin odottamattomiin muutoksiin. Täsmälleen. Pidetään tämä mielessä, kun suunnittelemme matkaamme. Oppitunti 16. Maksujen selventäminen. Toki teen parhaani. Mihin erityisiin maksuihin viittaat? Arvostan sitä. Viimeaikaisten väitteiden suhteen on ollut joitain väärinkäsityksiä. Kyllä, on tärkeää selvittää kaikki sekaannusten välttämiseksi. Täsmälleen. Tarkkojen maksujen tietäminen auttaa meitä ratkaisemaan ongelman tehokkaammin. Olen täysin samaa mieltä. Selkeä viestintä on näissä tilanteissa avainasemassa. Täysin. On hyödyllistä, että kaikki yksityiskohdat on esitetty edessämme. Kyllä. Tällä tavalla voimme käsitellä jokaista kohtaa yksitellen. Varmasti.
Varmistetaan, että olemme molemmat samalla sivulla eteenpäin. Ehdottomasti. Haluan ratkaista tämän mahdollisimman sujuvasti. Oppitunti 17. Ulkoilu. Täysin. Odotan todella innolla, että pääsen viettämään aikaa ulkona ja kokeilemaan uusia ruokia. Se kuulostaa hämmästyttävältä. Luonnossa on niin paljon tutkittavaa herkullisia aterioita nauttien. Kyllä. Se on täydellinen yhdistelmä seikkailua ja kulinaarista nautintoa. Olen täysin samaa mieltä. Oletko miettinyt tiettyjä käyntikohteita? Minulla on. Ajattelen mennä kansallispuistoon ja pitää piknik. Se kuulostaa täydelliseltä. Nautitaan maisemista ja herkullisista herkuista. Täsmälleen. Pakkaan välipaloja ja nautitaan yhdessä raikkaasta ilmasta. En malta odottaa. Ei ole mitään muuta kuin ulkona syöminen kauniina päivänä. Varmasti. Se on paras tapa arvostaa luontoa hyvästä ruuasta nauttien. Oppitunti 18. Kuntoharjoittelu. Haluan tehdä kardio- ja painojen yhdistelmää koko kehon harjoittelua varten. Se on hieno lähestymistapa. Se pitää asiat tasapainossa ja mielenkiintoisena. Täsmälleen. Kardio edistää kestävyyttä, kun taas painot lisäävät voimaa. Kyllä. On tärkeää sisällyttää molemmat elementit kuntoilurutiiniin. Olen samaa mieltä. Lisäksi sen vaihtaminen motivoi minua pysymään aktiivisena. Varmasti. Monipuolisuus voi todella vaikuttaa tavoitteidesi noudattamiseen. Täysin. Huomaan, että nautin treeneistäni enemmän, kun ne ovat monipuolisia. Sama täällä. On hauskaa haastaa itseään eri tavoin. Kyllä. Suunnitellaan yhdessä joku treenikerta. Oppitunti 19. Kulttuurikylpy. Täysin. Rakastan uppoutua eri kulttuureihin aina kun matkustan. Se on upeaa. Uusien kulttuurien kokeminen lisää niin paljon syvyyttä matkoihisi. Kyllä. Se avaa silmäsi erilaisiin perinteisiin, ruokiin ja elämäntapoihin. Täsmälleen. Jokaisella kulttuurilla on ainutlaatuinen viehätyksensä, johon kannattaa tutustua. Olen samaa mieltä. Paikallisten tapojen oppiminen tekee kokemuksesta paljon rikkaamman. Varmasti. Sen avulla voit olla yhteydessä ihmisiin syvemmällä tasolla. Kyllä. Yritän aina olla tekemisissä paikallisten kanssa oppiakseni heidän näkökulmistaan. Se on hieno lähestymistapa. Se on erinomainen tapa laajentaa ymmärrystäsi. Täysin. Olen innoissani edessä olevista kulttuurikokemuksista. Oppitunti 20. Lounaskutsu. Hei Anna. Tämä on John. Soitan kysyäkseni, haluatko syödä lounaan huomenna? Se kuulostaa hienolta. Haluaisin päästä kiinni. Onko sinulla paikka mielessä? Kyllä, ajattelin sitä uutta italialaista ravintolaa keskustassa. Olen kuullut siitä hyvää. Mihin aikaan ajattelit? Entä keskipäivällä? Silloin siellä on yleensä vähemmän tungosta. Täydellinen. Olen paikalla. Aterian ääressä on mukava rentoutua ja jutella. Täysin.
Odotan sitä innolla. Siitä on liian kauan, kun viimeksi tapasimme. On todellakin. Nautitaan joka hetkestä. Samaa mieltä. Nähdään huomenna keskipäivällä. Oppitunti 20. Vaatteiden kokeileminen. Hienoa. Älä unohda kokeilla niitä ja katsoa, miltä ne tuntuvat ennen ostamista. Se on fiksu valinta. On niin kätevää, että nämä tilat ovat käytettävissä. Tietenkin. On aina parasta varmistaa, että kaikki on oikein. Täsmälleen. Joskus asiat näyttävät hyvältä telineessä, mutta eivät päällä. Se on niin totta. Olen tehnyt tämän virheen ennenkin, ja se oli pettymys. Kyllä, istuvuus on tärkeää mukavuuden ja tyylin kannalta. Muistan sen ehdottomasti ostoksilla tehdessäni. Hyvä idea. Ja jos tarvitset toisen mielipiteen, autan mielelläni. Kiitos. Arvostan sitä. Ystävän mukanaolo tekee ostoksista hauskempaa. Se todella tekee. Suunnitellaan pian ostosmatka. Oppitunti 22. Yrityskeskuksen käyttö. Erinomainen. Varmistan, että käytän bisneskeskusta oleskeluni aikana. Kyllä, minun täytyy tehdä töitä, kun olen täällä. Ymmärrän. On hienoa, että voit tasapainottaa työn ja vapaa-ajan. Täsmälleen. Voin suorittaa tehtäväni ja silti nauttia ajastani. Ja jos tarvitset apua, kerro minulle. Kiitos. Arvostan tukeasi. Se tekee eron. Tietenkin. Voimme jopa juoda kahvia taukojen aikana. Se kuulostaa täydelliseltä. Se auttaa minua pysymään virkeänä. Oppitunti 23. Tyylikkäät korvakorut. Nämä korvakorut näyttävät niin tyylikkäiltä. Ne voivat ehdottomasti korottaa mitä tahansa asua. Tiedän. Ne lisäävät juuri oikeanlaista eleganssia. Täsmälleen. On hämmästyttävää, kuinka lisävarusteet voivat muuttaa ilmettä. Kyllä. Yksinkertaisesta asusta voi tulla upea oikeilla korvakoruilla. Olen samaa mieltä. Onko sinulla suosikkipari, jota käytät usein? Kyllä minä. Minulla on hopeavanteet, joista pidän ehdottomasti. Ne kuulostavat ihanalta. Vanteet ovat niin klassinen valinta. Kyllä. Ne sopivat melkein kaiken kanssa ja ovat melko monipuolisia. Varmasti. Pitäisi harkita hyvän parin hankkimista itselleni. Oppitunti 24. Pöydän kattaus. Pitkän pöydän keskellä istui näkyvä hahmo seuraajiensa kanssa. Se kuulostaa kohtaukselta, joka on täynnä merkitystä. Kuka se oli? Se oli opetuslastensa ympäröimä johtaja, joka keskusteli tärkeistä asioista. Mielenkiintoista. Oli varmaan vilkas keskustelu. Kyllä, he kävivät syvällisiä keskusteluja tehtävästään. Voin kuvitella energian tuossa huoneessa. Johtajuus on niin tärkeää. Täsmälleen. Tällaisten asetusten dynamiikka voi vaikuttaa päätöksiin suuresti. Olen samaa mieltä. On kiehtovaa nähdä, kuinka johtajat inspiroivat seuraajiaan. Kyllä. Jokainen ääni lisää heidän yhteistä visiota.
Oppitunti 25. Uusien ruokien kokeilu. Ei todellakaan. Olen avoin kokeilemaan erilaisia ruokia. Onko suosituksia? Täysin. Oletko koskaan maistanut thaimaalaista ruokaa? Se on täynnä makua. En ole. Mistä ruuista suosittelette aloittamaan? Sinun pitäisi ehdottomasti kokeilla pad thaita. Se on klassikko ja erittäin suosittu. Se kuulostaa herkulliselta. Odotan aina jotain uutta. Hienoa. Tulet rakastamaan, kuinka tuoreita ja eloisia maut ovat. Olen innoissani tutkiessani erilaisia kulinaarisia kokemuksia. Minä myös. Ruoka on sellainen seikkailu sinänsä. Suunnitellaan pian ruokaretkeä. Oppitunti 26. Kahvi ja keskustelut. Mitä jos juomme kahvit tauon aikana ja keskustelemme ideoistamme? Kuulostaa hyvältä. Haluaisin myös kuulla viimeaikaisesta projektistasi. Jaan mielelläni. Se on ollut varsin mielenkiintoinen matka. En malta odottaa kuulevani kaikkia yksityiskohtia. Mitä haasteita kohtasit? Niitä oli melko vähän, mutta ne auttoivat minua kasvamaan ja oppimaan. Siitä on kyse. Pidän siitä, että haasteet voivat johtaa uusiin oivalluksiin. Täsmälleen. Pidetään tuottava keskustelu kahvin ääressä. Kyllä. Olisi mukava pitää tauko ja olla yhteydessä. Odotan sitä innolla. On aina hienoa vaihtaa ajatuksia. Oppitunti 27. Kuljetusvaihtoehdot. Kyllä, se kestää noin 30 minuuttia taksilla. Meneekö sinne myös bussi? Uskon, että on. Bussit voivat olla loistava vaihtoehto liikenteelle. Se on hyvä tietää. Se saattaa säästää rahaa matkakuluissa. Täsmälleen. Lisäksi se tarjoaa mahdollisuuden nähdä enemmän aluetta. Totta. Rakastan tutustua paikkaan julkisen liikenteen avulla. Kyllä. Se antaa sinulle erilaisen näkökulman kaupunkiin. Katson bussiaikataulusta, milloin seuraava lähtee. Hieno idea. Liityn mukaan, jos haluat tutkia yhdessä. Se kuulostaa hauskalta. Tehdään siitä päivä. Oppitunti 28. Poliittinen konteksti. Monet republikaanit ajattelivat, että demokraatit voitaisiin voittaa vuonna 2000. Mielenkiintoista. Mitkä tekijät vaikuttivat tuohon uskomukseen? Mukana oli useita kysymyksiä, mukaan lukien taloudelliset huolenaiheet ja yleinen mielipide. Ymmärrän, kuinka nämä tekijät vaikuttaisivat poliittisiin strategioihin. Kyllä. Se oli ratkaisevaa aikaa Yhdysvaltain politiikassa. Ehdottomasti. Vaalit voivat muuttaa historian kulkua. Ja puolueiden välinen dynamiikka voi myös muuttua dramaattisesti. Täysin. Näiden kontekstien ymmärtäminen on ratkaisevan tärkeää tietoon perustuvan äänestämisen kannalta. On kiehtovaa analysoida, kuinka menneet tapahtumat muokkaavat nykypolitiikkaa. Oppitunti 29. Pysy aktiivisena. Entä sinä? Olen yrittänyt pysyä aktiivisena viime aikoina. Se on hienoa. Minulla on ollut vaikeuksia löytää motivaatiota harjoitella säännöllisesti. Ymmärrän. Voi olla haastavaa pysyä sopusoinnussa kunnon kanssa.
Kyllä. Joskus tarvitsen vain työntöä tai treenikaveria. Se on hyvä idea. Jos sinulla on joku, joka liittyy joukkoon, voit tehdä siitä nautinnollisempaa. Täsmälleen. Lisäksi se pitää sinut vastuussa kuntotavoitteistasi. Suunnitellaan yhdessä aktiviteetteja. Voisimme motivoida toisiamme. Haluaisin sen. Matkan jakaminen on hauskaa. Hienoa. Sovitaan pian treenipäivät. Oppitunti 30. Strateginen edistyminen. Aseemme edistyminen, josta kaikki muu pääasiassa riippuu, on ratkaisevan tärkeää strategiamme kannalta. Täysin. On tärkeää ymmärtää, kuinka resurssimme sopivat tavoitteidemme kanssa. Kyllä, ja selkeä suunnitelma auttaa meitä mittaamaan tehokkuuttamme ajan mittaan. Täsmälleen. Edistymisen seuranta varmistaa, että voimme muokata taktiikkaamme tarpeen mukaan. Oikein. Kyse on ponnistelujemme optimoinnista parhaiden tulosten saavuttamiseksi. Olen samaa mieltä. Säännölliset arvioinnit voivat auttaa meitä pysymään oikealla tiellä. Varmasti. Varmistetaan, että meillä on järjestelmä, jolla tätä tarkkaillaan. Ehdottomasti. Se parantaa yleistä suorituskykyämme ja pitää meidät vastuullisina. Olen iloinen, että olemme samoilla linjoilla tässä asiassa. Järjestetään ensimmäinen tarkistuskokous. Oppitunti 31. Aikakoneseikkailu. Eräs hahmo oli tulossa minua kohti, ja juoksin kohti aikakonettani ja hyppäsin sisään. Se kuulostaa jännittävältä. Onnistuitko pakenemaan ajoissa? Hädin tuskin. Laitoin kellotaulun 2000-luvulle, toivoen löytäväni turvaa. Vau! Millaista oli saapuessasi? Se oli kiehtovaa. Näkymät ja äänet olivat niin erilaisia kuin minun aikanani. Voin vain kuvitella. Kohtasitko haasteita heti? Kyllä, tekniikkaan sopeutuminen oli aluksi melko ylivoimaista. Lyön vetoa. Oli varmasti jännittävää nähdä, kuinka paljon maailma on muuttunut. Täysin. Olen innokas tutkimaan kaikkea, mitä tämä uusi aikakausi tarjoaa. Oppitunti 32. Luonnon muutokset. Ei ole hyvä, jos mehiläinen pistää, mutta se voi myös johtaa mielenkiintoisiin muodonmuutoksiin. Se on totta. Aivan kuten toukka muuttuu perhoseksi, luonnossa on yllätyksiä. Täsmälleen. On hämmästyttävää, kuinka jotkut haasteet johtavat kauniisiin tuloksiin. Kyllä. Muutosprosessi voi olla vaikea, mutta lopulta palkitseva. Olen täysin samaa mieltä. Se muistuttaa meitä siitä, että kasvu johtuu usein epämukavuudesta. Täysin. Muutoksen hyväksyminen voi johtaa poikkeuksellisiin tuloksiin. Varmasti. Jokainen kokemus, hyvä tai huono, edistää kehitystämme. Rakastan sitä näkökulmaa. Se on loistava tapa nähdä elämän ylä- ja alamäkiä. Kyllä. Pidetään tämä mielessä, kun navigoimme omia matkojamme.